rakas kotikaupunki. Tere Dara City! Wahoo! Olen niin iloinen, että yppään, että saan falling damagea. Oh, ihana kotikaupunki. Haluan mennä omaan sänkyyn nukkumaan. Mikä me... En mä tiedä, valita mikä meidän kotitalo. Täältä me pöllittiin ekat ananakset. Niin, täällä me tapeltiin ensin. Me ei tiedetty mitä ananasrenkaat tekee. Täältä me pöllittiin myös ekat kurkkupitsat. Voi niitä muistoja. Misäs täällä oli se tyyppi, joka... Ihan vastapäätä sekatavarakauppaa. MITÄ?! Toi ei voi olla totta. Nämä maksaa jotain 352 platinumia, mä saan ton päivitettyä. Goodbye! Miten tän saa... ei se suostu kattoista, kun se oli ihan hyvä. Mut siis on oikeeta se päivitystä. Nonni, matkamme jatkukoot. Nyt. Narrok-treelle. Okei, onion leaf! Siellä se kakkatorttu nyt näkyy, tuolla noin. Onion links. Onioni links. Narrok tree. Toivotaan, ettei se ole plus mikään. Jaha, siellä taistellaan onion linkejä vastaan. Kyllä. Koska niistä saa sipulaa. Ja sipula on hyvää. Niin kuin lahjasikin. Nomalana. Annatko sinä minulle jonkun lahjan? En. Miksi sinä... Annatko sinä tämän minulle? En. Jos ne ei ole yhtään mitään plus, niin me saatetaan voittaa ne. Joo, mutta tässä on vain yksi ongelma. Meidän pitää päästä ylös ton puuhun. Se ei oo ongelma, se bossista paitsi pyörii siellä. Noi on valkoinen. Toi plane runner. Nyt nähdään mitä noi undeadit on. Ne oli silloin viimeks kun me käytiin tän listan plus 4. Plus 3. No, plus 3. Jos olisi plus 4, niin niistä sais... Niinpä muuten. Siistii kamaa, kokeillaan. Tapetaan noi. Ne kyllä tappaa meidät. Joo, toi makeese. Noin, kuolin saatana. Kuolin saatana. No mut mä aion kyllä kiivet ton. No kiipee. Mulle ei todellakaan riitä mun kiipeilyskilli, joka on... Easy. Toi yksi undeadi roikkuu tuolta puussa. Missä? Siis se vaan niinku on niinku teks kiipeilyjä paikallansa. Oho! Se tappoi mut yhel iskul. No mut se on mage. Ja se veti semmosen sprinttausiskun mua päin ja mä kuoli heti. Silloin kultainen armori. Okei. Moi. Terve. MITÄ?! Täällä on Bumblebee boss! Tää on meidän Bumblebee bossi! Noi hakkaa toi noin pari tyyppiä täällä. Hakataan sitä. Noi tappo sen jo. Onneksi mä saisin XP hiukan, jos mä hyökkäsin sen. No jää, mut kyllä se pian siihen ilmeisesti uudestaan. Kui? Oliks näin ilmeisesti uudestaan? Joo hei! Kiipee juoden potioniin. No miksei? Tässä oli jättikokoneen Bumblebee. Mä olin vaan silleen WHAT?! Okei, oliks se söpö? Se oli maailman söpöin bossi. Se oli söpömpi kuin lettukalaa spinnätäkillään. Katso Toffe, sinun sierkkusi! Syö se. Syö se. Mistä nyt tyyppi ovi on? Tossa se on. Mä lennän taas sisällä. En lennäkään. Ei, voisitko sä kertoa... Oh, Under plus yksi punainen. Okei. Varo! Mitä? Mieti sitä. Make pieru! Mistä sinne mennään sisälleen? Haluatko sä siinä uudestaan vai? No joo, mä haluun vähän katsoa sitä, kun se... Ja
Et mitä se oikein teki damagea? Saattaa 100-200, jotain tollaista. Turtle. Teenage Mutant Ninja Turtle. Mä koitan teleportaa, niin te ohisin. Toivota onnea. Onnea. Tää ei oo ketään täällä käytävässä. 100. Moi. Wish me luck! Yeah! I wish you luck! Mä did juoksin. You die? Mä teleportasin piikkeihin. Okei. Okay. Ja Makepieru käveli niihin piikkeihin, sillä mäkin kuolen. Nonnii, vastaan tulikin tollanen... Mikä toi nyt on? Joku temppeli. Tommonen temppeli juttu. Lennetään sinne ja tuhotaan bossi. Wii, ohitan sinut vauhdilla. Mä yritän lentää suoraan bossin luo. No niin, mikä se on? Etkö halua hakata XP-tyyppejä tästä aluksiin? Tuolla ainakin ogre. Katso, millä siinä on. Ei oo ainakaan vaihtunut vielä, että se olisi mikään. Ruins of Gurgon. Gurgor. Okei. Gurgor. Gurgor, ainakin se on ainakin ihan mettäs täällä sisällä, jos en edes mettäs. Täällä on zombeja. Ei se bossi. Oi hitto. Zombie plus 3 punainen. Täällä on kummitusbossi plus 3 punainen. Niin sitä just. Fu. Mut kun noi on heikkoja en noi kummitukset. Toi ei oo heikko. Joopa joo. Neljä kivaa Frogmania. Ei Gurgoria, se on liian pahaa. Vedetään mieluummin kanoja turpaan täällä. Mä oon nähnyt paljon elämää, mutta paljon jäljellä. Oi hitto! No. Sain perään nyt zombie. Oi hitto, no jo on viisaita. Yep. Mate, this is too bad. Mennään jonnekin mummalle. Joo. Tää on aika tiheä tää mettä, missä me nyt ollaan. Jep. Filmi! Eiku tää, mehän tiputtaa toimme keltaisia legendaarikamoja. Niin, jos ne voittaa. Toi ainakin hakkaa okei, vauhtia. Wii. Ei, täällä on porkupinei, oliks se ruokaa? Joo. Ja kaikki kyllä vihasii mulle, niin mun pitää kuolla niihin. Eiku mä kekasin. Ne tulee vieläkin sun perässäsi. Ei saa. No nyt on yksi ainakin huomasi, että mulla on ruokaa. Nyt ne kaikki huomasi, että mulla on ruokaa. Kauhea tappelu. No niin, sä saat sun oravan takas. Minkä leveli sä sait? 24. No, se on tosi hyvä. Mut mikä näistä se kukaan mun kanssa? Toi. Mikä sen nimi on? Mikä sun sen nimi on? Pixieli, en mä tiedä mikä mun on. Tästä lähtee lauta. Onkään nyt edes on kyltti, kun sä tulet tie vaan tälleen. Oh god. Ai olisikin noin helppo, no ei sitten mitään, moi. Ja sit se menee tosta vaan plumps. Tuolla Wind Wolfi. No, mutta tossa on pian se bossi. Ai se on kadonnut näkyvistä, mennään taas tän toisella biomella. Se on vähän tyhmä mun mielestä. Vaikka se on ulos tästä biomesta, se on silti niinku, et... Se ei suostu näkymään ton toisen biomen alueen. Se on vähän feili nyt. Pitää katsoa, että millainen se on. Onko se vain niinku joku tyyppi lätsäytetty sinne vai onko se joku rakennelma vai? Minä tyyppi arvan... lätsäytetty. Mä arvan se, että se on sellainen tyyppi, mikä on vaan sinne tungettu.
No, terve. Tässä olen. Se on vedes. Nyt se katosi, kun mä menin taas tuossa alueella. No mut jos mä menen sinne ja sä katot siitä kartasta. Ei, kyllä mä sinne pääsen juoksemaan. Mä menen oikein verran tähän ja sit mä lähden juoksemaan suoraan sinne päin, niin. Peakkok. Taas tämmönen porrasmuodosteinen joki. Kyllä. Hornet. Sleepy, sleepy. Off. Sleepy on tota... Sano nyt ihan opeta. Opeta. No siis se lataa ihan sairaan nopeasti. Nukkuminen, elämää. Täällä on paljon näitä punaisia kukkia. Paljon punaisia kakkia. Jee, jee, jee. No se bossi katos näkyvistä, mut kyllä me se sit löydetään. No mut jos mä pysyn tällä puolella, niin sit mä näen sen. Missä se on? Juokse vaan suoraan eteenpäin, tai ui, tai mikä se onkin, ja sitten tota... Se on varmaan toi jättikokoinen trolli täällä vedessä. Okei. Okay. On ikävää tapaa kuolata. Mitä? Ikävä tapa kuolata. Mennäänkö me siinä? Joo, siinä se on. Mä en yhtään kyllä näe, minkä värinen se on. Se on valkoinen, jee! Missä makepiaru on? No, alkaa! Mä pökerytän se. Tää kuolee. Niin. Onko tää niinku boss? Joo, tää on bossi. Siit sai 300 XP! Mä sain 214 nyt silti. Kyklaa, pip! Mitä se on? Täällä alhaalla!